Olin päihdeyksikössä, enkä pitänyt siitä paikasta, koska viihdyin paremmin sitä edellisessä laitoksessa. Siellä meitä vaan säilöttiin, ei ollut mitään kuntouttavaa ohjelmaa. En tiedä olisinko toisaalta ollut edes sellaiseen valmis. Aamulla herättiin, yhteinen aamupala ja Hesari oli päiväohjelma, sen jälkeen Netflixi. Tulin sinne päihdeyksikköön hatkoilta ja siellä kaikilla pyöri kamavaan mielessä. Pienes porukas tuli niin sanotusti kuivanarkattua. Yksi tyttö oli just kotiutumassa ja lähennyin sen kanssa. Kun se oli lähes muutama päivä ennen kuin mun loppu YPR ja LVR, näin siinä ison mahdollisuuden. Ohjaajat arvasivat, että mä lähden, kun rajoitukset loppuu. Saman päivänä, kun mun rajoitukset loppuu, tää tyttö osti mulle pussilipu ja mä lähdin hatkaa ekoilta omilta menoilta. Mä kyllä mietin, että minkälaisen pettymyksen tuottaa taas vanhemmille, kun lähe, mutta halu käyttää huumeet oli suurempi. Se oli jotain syys-lokakuuta. En edes muista, kuinka pitkää oli hatkas, Jonkun kuukauden se lähti se hatka silleen, että näin sen tytö keho olin tutustunut. Kampin pussiterminaalissa me hommattiin omenahotelli hotelli tai 8 yöksi. Mulla ei ollut rahaa yhtään, mutta se tyttö sai itsenäistymisvarat. Me lähdettiin heti hakee huumeet. Mulla oli itse asiassa aika uusi iPhone ja vaihoin se huumeisiin. Vaikka oli ollut kuukauden ns. tauolla, se vetäminen kyllä jatkui ihan yhtä rajusti ja meni suoraan syvään päätyyn, kun pääs käyttää. Sen tytön kaveri asu kannelmäessä ja jätti meille avaimet, niin oltiin siellä kolme neljä päivää. Mun vanhemmat etti mua kannelmäessä, ne oli saanut jostain somesta tai muualta tietoa, että mä oon Sen tytön kaveri uhkasi sit yksi päivä soittaa kytät, eikä halunnut pitää meitä enää siellä. Sitten jouduttiin keksiä paikka, mihin mennä. Soitin yhdelle tutulle, joka asuu Riihimäellä. Olin siihen tutustunut hatkoille. Se oli mun ex-hatkakaveri. Tää hatka oli mun psyykkeelle hito rankka. Koko ajan oli vainoharhoi kiijäämisestä ja valvoi nöitä. Se riihimäel heti, kun me mentiin sinne kämpil, niin eka yö me vedettiin kolmestaan siellä kämpil vahvoi huumeet. Kun ne oli loppu, niin mä lähdin aamuyöstä vaihtaa varapuhelin jonnekin aseman lähelle. En tuntenut riihimäkeä yhtään. Kaksi sellas nistii mut kauppakeskuksen vessaan ja tyrkytti vetää kamaa ja huijas mult mun puhelim. Sitten mä suunnistiin jotenkin sinne kämpille ilman luuriin. Sato vettä, kun mä pääsin sinne kämpille takas, sinne tuli sen tytön joku parikymppinen kaveri, jonka kasmesi me sit ystävystyttiin. Tultiin juttuun tosi hyvin, ne oli ollut alalla pidempään kuin minä, mä olin silleen oppipoika roolis. Ne kaveri sanoki, että se otti mut sen remmiin. Mä en nukkunut siellä ollenkaan yhtään. Se ei ihan vieraita ihmisiä, ihan vieras paikka. Se on ihan vitun kuumottavaa. Yksi päivä ne mimmit lähti kauppaan ja soitti yhdelle kaverille kämpille, että Haminnasto johtaja tuolla alhaalla ja että mut on löydetty. Ja ne venaa poliisiin ja saattaa tulla sisään. Sitten me mentiin hirveässä paniikissa vuodessohvan sisään piiloon. Sitten nämä muut siivos mun kaikki jäljet ennen kuin poliisit tuli sisälle. Mä olin hiirehiljaa vuodessohvan sisällä, kun poliisi tutki koko kämpä. Kun poliisi lähti, tulin sieltä sohvan sisält pois. Sen jälkeen kelasi, et ne ei lähtenykään. Et kaikki kyttää mua viereisistä taloista. Ne kenenkaan mä oli, ne ei enää jaksanut kuunnella, kuin harhane ja skitsomus tuli. Sen jälkeen mä pelkäsin koko hatka, että joku vahtii mua jossain. Toisen päivän yhdellä äijällä oli oikea miekka. Mä olin valvonut useamman päivän ja mä mietin, että kannabis ei silloin sovi mulle. Että musta tulee psykoottinen. En kuitenkaan osannut sanoa ei ja polti. Mentiin sisällä ja se yksi kaveri leikki sillä miekalla. Mä luulin, että silloin jotain mua vastaa, että se haluaa tappaa mut. Sit mä sen kämpän sisällä esitin aurinkolasi pääset mä nukun. Kuvittelin, että jengi kuiskii keskenään, että miten ne aikoo tappaa mut. Jossain kohtaa olin, että mun on pakko päästä pois. Sitten mä lähdin ulos sieltä kämpiltä, ja se kämpä omistaja juoksi mun perässä toota. Eka tuli normaali auto, toisessa valkoisessa pakus raksamiehi. Sitten mulla napsahti ja juoksi metikköön kuusealle piiloon, ja vaan makasin siellä. Kuulin mun perheen ääni ja kuulin kaikkea, että miten mut tapetaan. Oli ollut jonkun aikaa siellä kuusealla ja mietin, että mut tapetaan kuitenkin. Mä nousi ylös ja vedin lakkaa, Mä juoksin metsän läpi tosi peloissaan sinne kämpille ja ne huutaa mulle parvekkeelta, että missä vitussa on ollut. Ne heitti mulle avaimet ja rapussakin luuli, että joku tappaa mut. Kämpillä se mimmi itki, että ne on ollut tosi huolissaan ja että ne on ettinyt mua. Sitten mäkin tajusin, että on kuvitellut kaiken ja rupesin kans itkeä. Sitten mä otin rauhoittava, mutta silti se käyttö jatkui, kun mä olin rauhoittunut. Mä otin huumeet velaksi, kun mulla ei ollut rahaa. Muutenkin psyyke horju tosi paljon, niin pelotti ja oli pakko päästä vittuun. Kaikki noin, mitä oli käynyt, oli fyysisesti ja henkisesti tosi romuna. Mä olin jotenkin niin väsynyt ja oli pakko vaan lähteä. Mä en jaksanut enää tota. Me otettiin kahden tyypin kanssa junasta ja olin sanonut niille, että mä haen tosta jotain huumeet maksaakseni velat ja sit lähetään takas. Sit kun mä olin Pasilas, sanoin, että haen kulmalt ne jutut tietäen, että feidaan ne. Et pääsen pois, sitten mä menin mun eksän luokse rauhoittua, kun koin se helpommaksi kuin nähdä porukat. Sekin oli ollut tosi huolissaan. Varmaan kaikki. Eksän äiti soitti mun vanhemmat hakea mut yksiltä. Porukat tuli ja otti mut kyytiin. En muista mitä ne sanoi mulle. Sitten mä jouduin vielä viikoksi sinne päihdeyksikköön. Se harhaisuus jatkui vielä siellä laitoksessa. Mä tiesin, että mä joudun eholle, ja niin mä sit jouduinkin. Tai kai mä pääsin sinne, mut se tuntui joutumiselta. Noikin kaikki jutut, mitä kävi, niin luuliset, että olisi riittänyt herättää mut ja vaihtaa suuntaa ajois. Ois voinut luottaa ohjaajiin ja siihen, mitä ne sanoo. Ja vaikka ne ratkaisut, mitä tehtiin ja laitosajat, niin niillä on ollut hyvä tarkoitus, eikä niitä ole tehty kiusalla, vaikka ne on tuntunut siltä. Koska nuo jutut, mitä mä koin, oli rankkoja, mutta ne oli vielä pientä siihen verrattuna, mitä oli tulossa.